Ei tuu kuulonkaan! Me ei todellakaan vaihda sua niihin! Jos emme tee sitä, Ninja Code tuhoutuu. Emme tiedä, auttavatko he. Mutta tiedämme, että he haluavat solmia rauhan kanssamme. Jos me sorimme sodat, niin sitten sodat on ohi. Pythor puhuu asiaa. En voi sallia sitä. Mietin nyt vähän. En voi koskaan korvata kaikkea sitä pahaa, jonka olen aiheuttanut Ninjagossa. Mutta jos pelastaisin Ninjagon... Jos sä haluat luvan jättää meidät taas, sä saat sen. Mut turha luulla, että mä jään tänne kattoo. Mun oikea pere odottaa mua. Lloyd, odota! Jos aiomme tehdä sen, tehkäämme se heti. Isä! Poikani. Isä! Lloyd! Isä! Äijitsikö sä tiedät?